järjestyksessään neljäs T-bisnestä Seinäjoen kaupungin kanssa tapahtumaan nimenomaan suunnattuna rakennusalan yrittäjille. Ja nyt taas ollaan näin alkuvuodesta koolla, niin kuin ollaan ruukattu olla viimeiset edelliset 3 vuotta, ja käydään läpi kaupungin hankintoja tälle vuodelle. Ja mä oon tosiaan Vainionpään Maria Intoseinäjoesta, ja oon tässä moderaattorina, käyn teidän noita kysymyksiä ja chatteja läpi, mutta meillä on sitten täällä ihan varsinaiset asiantuntijat paikalla. Eli kaupunkiympäristöjohtaja Juha Takamaa on siellä linjoilla, kaupunginarkkitehti Jussi Aittoniemi näytti tulleen linjoille, ja sitten on vielä kaupungininsinööri Joni Ulvila siellä mukana, ja he esittää sitten omat budjettinsa ja hankintansa teille. Mutta sen verran tuota teknistä toteutusta vielä, että pidetään tosiaan kamerat ja mikit kiinni, että jos kaikki voisi omalta osaltaan vielä tsekata, että siellä kamera ja mikrofonin päällä on se raksi, niin puhujat sitten pääsee kunnolla ääneen. Ja chattikenttä on auki koko ajan, eli se keskustelupainike siellä yläreunassa. Sinne voi koko keskustelu ja ohjelman ajan laittaa kysymyksiä, että mä voin niitä lukea sitten sieltä tuonne esiintyjille, ja sitten toki voitte nostaa kättä ylös, jos haluatte esittää kysymyksiä tuossa puheenvuorojen jälkeen, niin se onnistuu kyllä oikein hyvin. Mutta pidemmittä puheitta Juha Takamaa avaa tilaisuuden ja kertoo vähän enemmän tuosta kaupungin hankintapuolesta. Ole hyvä, Juha. Niin, kiitos Maria. Johan, sä avasit tilaisuuden, mutta tietysti voin mä tästä... Mä avasin teknisesti. Avaa sä sit sisällöllisesti, kun sulla on vähän enemmän siitä kokemusta. Tästä sitten tosiaan jatkaa. Tuliko esitys näkyviin? Tuli näkyviin, kyllä. No niin, joo. Mä käyn alkuun tässä vähän läpi tätä kokonaisuutta, mitä kaupunkiympäristötoimialalla on. Ja Jussi ja Joni sitten pureutuu varmasti, että tonne tarkemmin noihin hankintoihin ja investointeihin, mitä on sitten tälle vuotta suunnitelmissa. Kaupunkiympäristön toimialahan on tässä kaupungin organisaatiossa tosiaan yhtenä toimialana, että sivistys ja hyvinvointi on yksi, mikä on tietysti kaupungin selvästi suurin toimiala, että siellä on tuo meidän koulupuoli ja sitten varhaiskasvatus ja kansallisopistot ja kulttuuripuolet, mutta niin kuin euromääräisesti selvästi suurin kokonaisuutena, mutta tietysti silloin iso osa on enemmän palkkapuolta ja kiinteistökulua muuten, käytännössä maksaa vuokraa tänne meidän toimialalle, että meillä on sitten kaupunkiympäristössä on tämä varmasti, mitä ulkopuolelta sitten ostetaan ja investointeja, ja sitten tuonne käyttötalouspuolelle, niin ollaan selvästi suurin. Sitten on tosiaan meillä tuo elinvoima ja työllisyyden toimiala on vielä yhtenä, joka on hivenen meitä pienempi, mutta tietysti kun on työllistämispuolikin siirtyy nyt sitten kaupungeille, niin sitä kautta sekin se toiminto tässä kaupungilla kasvaa. Sitten tähän kaupunkiympäristön toimialaan on tietysti tämä hallintopuoli, jossa tehdään, hoidetaan enemmän tätä, koska sanottu byrokratiapuolta, lautakuntakäsittelyitä ja sitten talouspuolen asioita, mitä liittyy sitten meidän toimialaan. Sitten on Jonilla on tuo yhdyskuntatekniikka, missä on kadut, yleiset alueet, puistot ja muut tämmöiset vähän kunnallistekniikkaan liittyvät asiat. Sitten meillä on kaupunkisuunnittelu ja kaavoitus. Sehän käytäisi yleisiä asemakaavaa ja muuta kaupunkisuunnitteluun liittyviä asioita. Sitten on kiinteistö- ja paikkatietopalvelut. Jatkolan Mirja vetää sitä. Siellä on kaupungin maanhankinnat ja tonttien muodostukset ja mittauspalvelut ja tietysti sitten isona tulonlähteenä kaupungin suuntaan niin sitten tuo tonttimyynti. Sitten on Jussilla on toimitilat. Siellä henkilömäärältään suurimpina on siivous- ja ruokahuolto. Sitten siellä on kiinteistöhoitoa ja sitten on rakennuttamista ja sitten tietysti suunnittelua niihin liittyen. Sitten meillä on tuo lupa-asiain puoli on vielä, eli rakennusvalvonta ja sitten ympäristön suojelu. Ja viimeisimpänä sitten tuo hyvinvointialueen uudistuksen myötä, niin meille tuli tuo ympäristöterveydenhuoltokin, että ei olla pelkästään enää teknistä toimea, vaan nyt meillä on myöskin ympäristöä ja eläinlääkäreitä ja terveystarkastajiakin, että sinällään se on tullut vähän niin kuin uusi vivahde tähän meidänkin toimialalle.
Jaha, vielä kun saatais vaihtumaan kalvokin. Tuossa on meidän tätä käyttötalouspuolta, eli mitä meillä vuositasolla menee sitten tämän toimialan kautta rahaa, niin kokonaisuutena meidän budjetti on noin 58 miljoonaa. Ja tämän lisäksi tulee tietysti vielä investoinnit, mutta tämä on sitä niin sanotusti päivittäistä tekemistä. Siitä vajaat puolet menee meidän henkilöstökuluihin, eli palkkoihin ja sivukuluihin. Mutta sitten tuo palvelujen ostot on meillä melkein 12 miljoonaa, mitä hankitaan. Sitten on aineet, tarvikkeet ja tavarat, eli kaikki tarveaineet ja muut, mitä sitten näissä meidän tekemisissä tarvitaan, niin se on noin 15 miljoonaa. Ihan merkittäviä kulupotteja kokonaisuudessaan. Tuossa on vähän avattuna nyt sitten meillä, että mitä nämä nyt sitten mikäkin tarkoittaa, eli minkälaisia meillä on esimerkiksi nuo palvelujen ostot on. Jaha, anteeksi, koira innostui. Mutta siellä suurimpana kokonaisuutena on tuo, mitä ostetaan noita palveluita alueiden ja rakennuksen kunnossapitoon liittyvää. Eli siellä on esimerkiksi pihoja ja näiden lumitöitä ja siihen liittyviä asioita. Ja tietysti sitten jo kunnossapitopalveluita muitakin. Sitten isona toisena pottina on tuolla matkustus- ja kuljetuspalvelut, mutta tuosta suurin osa tulee tuosta meidän paikallisliikenteestä, johon menee jo 2,3 miljoonaa. On noin se kaupungin maksuosuus siitä. Sitten on tietysti asiantuntijapalveluita, ostetaan vajalla miljoonalla. Monenlaisia suunnittelijapalveluita ynnä muuta on sitten tuolla puolella. Sitten tietysti jonkun verran menee tuonne tämmöisiin perusjätehuoltoon ja sitten vaatteet ja puhtainen vesulapalveluihin ja tämän tyyppisiin asioihin. Ja sitten tietysti meillä on paljon tuota omaa kone- ja kalustokantaa, niin niiden kunnossapitoon menee sitten vajaa 800 000. Tavara- ja materiaalipuolella, niin kuin jo tuossa kerroin, että se on noin 15 miljoonaa. Ja siellä suurimpana meillä menee tuolla puolella, niin täällä näkyy tuo sähkö ja kaasu, niin ne on selvästi suurin menoerä, eli todella 6 miljoonaa. Ja tuostakin iso potti on tuo ulkovalaistus, joka me ostetaan suoraan sitä Seinäjoen energialta. Se on reilu 2 miljoonaa jo tuosta potista. Ja sitten tietysti näihin menee sähköä, mitä tuota kaupungin kiinteistöt ja kaikki muut kuluttaa. Ja sitten toinen iso siinä on tuo lämmitys. Käytän suurimmaksi osaksi kaukolämpöä, mitä ostetaan sitten näihin kaupungin kiinteistöjen lämmittämiseen. Elintarvikkeisiin, kun tosiaan tuo ruokahuoltakin on nyt sitten toimialalla, niin siihen liittyviä sitten tuota elintarvikkeita on tuosta 3 miljoonasta sitten suuri osa, eli ostetaan niin sanotusti tykötarpeita tuonne keittiöille. Sitten rakennusmateriaalia ja muita korjaustarvikkeita yhteensä noin miljoonalla, että tuolla on sitten mitä tarvitaan esimerkiksi, jos tehdään erilaisia kunnossapitotehtäviä meidän rakennuksia ja muihin ja ostetaan itse materiaalia, niin ne näkyy sitten tuolla. Ja sitten erilaisia työaineita on, niin menee reilu 400 000. Se oli tosiaan käyttötalouspuoli ja sitten kokonaisuutena investoinnit. Kaupungilla noin 36,5 miljoonaa ja sieltä nyt sitten niin kuin kerroinkin jo alkuun, että tuo kaupunginympäristön toimiala on sitten selvästi suurin toteuttaja näissä investoinneissa, että se on meidän toimiala on vajaa 27 miljoonaa. Sitten silloin sivistyksellä vajaa 5 miljoonaa, siellä aika isona sitten on tuo liikuntapuoli ja siihen liittyvät investoinnit. Ja sitten tietysti tuolla konsernipalvelut ja siellä taitaa suurimpana tekijänä olla sitten nuo IT-palvelut ja siihen liittyvät hankinnat ja lisenssi ja muut ostot. Mutta sinällään ihan merkittävä toimija kaupunki on tässä Seinäjoen kokoulu- tai pelikentässä, että monenlaista hankintaa, että Maria taisi alkuun sanoa tuossa, että enemmän niin kuin rakennuspuolelle, mutta kyllä meillä paljon muutakin on tässä kaupunkiympäristön toimialalla, että ei pelkästään rakentamiseen liittyen, että on koneiden ja kaluston kunnossapitoa ja siihen liittyviä investointeja ja monen tyyppistä, että
monenlaista palveluntarjoajakin tässä tarvitaan. Ja näin, kiitos, tämmöinen lyhyt virittely tähän alakuun, että oliko tarkoitus sitten, että Jussi vai Joni sitten jatkaa tästä eteenpäin. Ja tietysti joo, kysyäkin saa, jos haluaa. Kiitos Juha. Täällä ei ole chatissa vielä kysymyksiä, mutta joku, jos haluaa avata mikin ja kysästä, niin ilman muuta nyt onnistuu hyvin. Ja toi oli muuten todella hyvä lisäys, että paljon muutakin tavaraa ja palvelua ostetaan kuin vaan sitä rakentamista. Että myös muistutuksena meille Intossa, että sitten kun ensi vuoden tapahtumaa suunnitellaan, niin muistetaan kutsua laittaa tosi laajalle porukalle, että joo, löytyy. Tätä nykyään aika iso, laaja tuo repertuaari on, että ei pelkästään rakentamiseen liittyvä. Joo, kyllä. Paljon vartijana siinä oot. Joo, mutta jos ei tule kysymyksiä Juhalle, niin vielä sitten voi jälkikäteenkin toki Juhan puheenvuoroon liittyviä kysymyksiä laitella tuonne chattiin. Onnistuu oikein hyvin, mutta sitten vaikka Jussi voisi oman osuutensa esitellä. No niin, kiitos tässä vaiheessa mun puolesta. Kiitos. No niin, päivää kaikille, kaupungin arkkitehti Jussi Aittonen, ja mä oon tämän toimitilapuolen eli rakennuspuolen vetäjänä. Nyt seuraa sitten tämä jännittävä vaihe, että millä tavalla mä saan tämän PowerPointini näkyviin. Nyt näkyy ainakin tietokoneen ruutu. No niin, noin joo, siihen asti mäkin pääsin. Tietysti tuossa toisella näytöllä se, mutta mistä mä sen nyt sitten vaihtaan. Siellä jos Matti saat kameran pois päältä, niin saadaan toi Jussin esitys paremmin näkyviin. Kiitos. Nyt voisi olla jopa mahdollista, että näkyy. Onko näin? Kyllä. Nyt noniin, ainakin tänne näkyy. Hyvä. Eli muutama dia näistä kaupungin talonrakennushankkeista, jotka on tässä meidän toteutuspuolella. Sittenhän me myös jatkuvasti ostetaan sekä rakennuspalvelua, talotekniikka-asennuksia, että materiaaleja tähän ylläpito- ja kunnossapitopuoleen. Mutta tässä on keskitytty nyt ehkä näihin tuleviin talonrakennushankkeisiin, eli urakkakilpailutuksiin. Meillähän tehdään aina talousarviovuosi siten, että siinä on se sitova talousarviovuosi, ja sitten koska talonrakennushankkeethan on pitkäjänteisiä prosesseja, niin siellä ihan talousarviokirjassa on aina plus 2 vuotta. Eli nyt on vuosi 2024 niin kuin sitova talousarviovuosi, ja sitten on taloussuunnitelmat vuosille 2025 ja 2026. Ja tietysti me sitten täällä omassa hankesuunnitelmatasolla pyöritellään sitten siitä jo vuosia toki eteenpäinkin. Mutta sen lisäksi, että on nämä urakkakilpailutukset, niin mehän myös kilpailutamme sitten puitesopimukset, ja tuohon mä kirjasin nyt sen tämänhetkisen puitesopimustilanteen. Eli nyt arkkitehtisuunnittelun puitesopimus on optiovuosilla jo, ja nyt tänä vuonna on valmistelussa tavoite, että saataisiin ennen kesätaukoa niin kilpailutukseen nyt sitten nuo arkkitehtisuunnittelun puitesopimukset ja muut suunnittelualat, rakenne, LVI, sähköautomatiikka, niin ne on kilpailutettu juuri viime kesällä. Siellä on 2-vuotinen sopimusaika ja 1+1 optiot siihen päälle. Sitten meillä on myös puitesopimukset näihin itse asennus- ja rakennustöihin. Näitä pääsääntöisesti käytetään tuolla kunnossapitorakentamiseen ja ylläpidon työkohteissa, mutta jonkun verran myös tehdään noita pienempiä investointikohteita puitesoppareilla, ja esimerkiksi voi olla niin, että on kilpailutettu rakennusurakka, mutta sitten jos
jos tateaseen talotekniikka-asennukset kohteessa on vähäisempiä, niin sitten siellä urakkarakennustyössä on sitten tateasennukset puitesoppareilla. Ja nämä on kanssa ollut viime vuonna kilpailutuksessa, ja nämä on 2 vuotta plus 1 kaksivuotinen optio. Eli toisin sanoen, niin noita muita suunnittelualoja ja rakennus- ja tatetöitä, niin tarkastellaan sitten vuoden päästä kesän kynnyksellä, että jatketaanko siinä sopimusoptioita vai pyöräytetäänkö kilpailutus uudestaan. Ja tuo arkkitehtisuunnittelu varmaan tulee olemaan nyt sitten samaa muotoa kuin tuo muut suunnittelualat, että se on 2-vuotinen sopimuskausi ja sitten 1+1 optiot siihen päälle. No sitten näistä talonrakennushankkeista, mulla on tuolla 3. dialla sitten koko se ensi vuoden talonrakennusohjelma, mutta tuohon nyt nostettu tämmöisiä isompia yli 500 000 hankkeita, jotka on tänä vuonna tarkoitus käynnistää. Kertunlaakson koulun laajennus on nyt suunnitteluvaiheessa, eli siihen on suunnittelijat jo kiinnitetty. Tulee semmoinen 500 kerrosneliön suurin piirtein laajennus siihen olevan koulun kylkeen. Saadaan 12 perusopetusryhmäiseksi se koulu tuolla kasvavalla asuntoalueella, ja siihen liittyy myös sitten tiettyjä muutoksia keittiöön, että me saadaan se palvelemaan nyt sitten paremmin tätä laajentuvaa oppilasmäärää. Ja tavoite tosiaan tämä, että nyt tässä maalis-huhtikuun aikana saadaan, taikka siis maaliskuun aikana kilpailutukseen ja urakoitsijavalinnat niin, että siellä olisi valmius sitten aloittaa työt jo kesällä. Sitten on Lintuviidan päiväkodin peruskorjaus, eli tämä on osa isoa noin 17 miljoonan kokonaisuutta. Nythän siellä Lintuviidan päiväkoti tai nykynimeltään Linnun radan päiväkoti on laajennusrakennus valmistumassa nyt kesällä ja sitä jatketaan sitten kokonaishankkeen kakkosvaiheella, eli tämän päiväkotialueen ja sen taikka vanhan päiväkotialueen ja sen alla olevan museon varastokäytössä olleen kellarikerrokseen, ja siihen liittyy sitten jo keittiön saneeraukset ja muutostyöt, niin sen vaiheen suunnittelu on nyt kanssa siinä vaiheessa, että helmikuun loppuun pyritään saamaan nämä suunnitelmat valmiiksi ja sitten laskentaa niin, että meillä olisi kuitenkin tavoite saada sekin alkuun kesällä, koska ainakin sen keittiön osalta nyt meillä on vähän vielä ehkä itsellämme tuossa rakennuttamisen aikataulutuksessa kesken se, että kuinka me saadaan se hyödynnettyä tuo kesä sitten sen keittiöremontin suhteen. Mutta yhtä kaikki, niin tässä kevään mittaan kyllä sitäkin eteenpäin, ja tuossa nyt näyttää molemmissa urakoitsijavalinnat samaa kuukautta, mutta totta kai me pyritään nämä jaksottaan sitten niin, että ne nyt ei olisi ihan yhtäaikaisesti laskennassa, vaan että siinä nyt olisi ainakin 2-3 viikkoa sitä vaiheistusta, että urakoitsijoilla on sitten helpommat mahdollisuudet osallistua halutessaan molempiin urakkakilpailuihin. No sitten meillä oli vielä tälle vuodelle tuo Hyllykallion päiväkodin laajennus, jolleka on tälle vuodelle ja tuleville vuosille ollut tuo 7,2 miljoonaa, eli siinä oli ajatus toimia vähän samalla tavalla kuin nyt tuolla Lintuviidassa tehdään, että ensiksi tehdään uudisrakennus siihen olevan rakennuksen kylkeen ja sitten korjataan sitä vanhaa. Mutta tämä nyt vähän otti aikalisää hankesuunnitelmatasolla, koska siinä nyt päädyttiin sitten myös tarkastelemaan niitä koulun mahdollisia tarpeita, jotka sitten kuitenkin sen verran vaikuttaa siihen hankesuunnitteluun, että on näin, että tämä kyllä siirtyy aikaisintaan 2025 alkavaksi, ja tavoite on, että me tämän kevään aikana nyt tuossa talousarviovalmistelussa niin saadaan sitten itsemme kanssa, eli toisin sanoen kaupungin sisäisesti sivistyksen tilatarpeet ja meidän rakennuttamisen aikataulut soviteltua niin, että sitten kun ensi vuoden talousarviota lyödään lukkoon, niin olisi jo selvillä, että mikä tuo Hyllykallion hankkeen kokonaisuus on. Se on selvää, että siellä jotain tapahtuu, mutta laajeneeko nyt sitten tuosta vielä sinne koulun puolelle. Sitten on
on nostettu noita tulevia, eli mitä sitten tapahtuu tuon budjettivuoden 2024-2025 jälkeen ja osin jo varmaan 2025, eli nämä on nyt ne, mitkä on tuolla talonrakennuksen taloussuunnitelmassa tällä hetkellä mukana. Eli toi Lintuviidan päiväkodin tai Kasperin palvelutalon kokonaistoteutus siirtyy sitten kolmanteen vaiheeseensa, kun saadaan tuo päiväkotikorjaus siitä tehtyä. Alun perin tämä oli tarkoitus tämä loppupätkä tehdä yhtenä kokonaisuutena, mutta tässä myös sitten nämä koulun tilatarpeet ja niiden pohdiskelu johti siihen, että me eriytettiin siihen nyt kakkosvaiheeksi se päiväkotialue ja nyt sitten itse koulun korjaustyöt, niin seuraa sitten perässä ja siihenkin on tavoite, että me saataisiin tämän kevään aikana nämä niin kuin sovittua ja päätettyä, että minkälaisella ratkaisulla edetään, jolloin se menisi sitten toteutussuunnitteluun ensi kesästä alkaen ja tavoite on, että sitten seuraavana syksynä, kun tuo kakkosvaihe on saatu valmiiksi, niin sitten alkaisi tuo koulun puolen työt ja siihen liittyy sitten myös kaupunkihan osti sen seurakunnan kerhorakennuksen siitä samalta tontilta, niin sen muutosrakentaminen koulun käyttöön, niin on sitten osa tuota kolmosvaihetta. Sitten meillä on suunnittelussa tällä hetkellä tuo keskuskatu 32, eli Tammikampus 2. Ykkösvaiheessa toteutettiin muutama vuosi sitten kansalaisopisto siihen vanhaan sote-oppilaitokseen, ja nyt sitten on hankesuunnittelussa kakkosvaihe, jossa se niin sanottu vanhan sairaalan talousrakennus, eli se missä on keskushammashoitola, niin se remontoitaisiin uuteen käyttöön ja samalla sitten musiikkiopiston tilat. Ja tässä on omana suunnitteluna luultavasti tehdään tässä arkkitehtisuunnittelu, mehän tehtiin se Tammikampus ykkönenkin niin, että siinä oli Jaakko Peltonen meidän suunnittelupäällikkö pääsuunnittelijana. Luultavasti nyt sitten jatketaan tämä niin, mutta tietysti sitten muut suunnittelualat niin ulkoaustettuna. Ja tässäkin sama ajatus, että niin kuin näistä näkyy, niin meillä on aika vahva hankesuunnittelu kevättyt edessä, että tässäkin pitäisi saada. Tässä on sitä tilajumppaa nyt tehty jo käyttäjien kanssa ja on aika hyvällä mallilla se, että mitä sinne rupeaa tulemaan, mutta tavoite on, että sitten 25 vuosi olisi se varsinainen suunnitteluvuosi. Tämä jaksotus johtuu oikeastaan siitä, että meillä oli sen verran ahdasta tuossa talonrakennuksen kokonaisohjelmassa, niin tämä siirrettiin sitten sieltä 25:ltä painottuen sinne 26:een. Alakylän koulun laajennus. Tässäkin on tavoiteasettelu vielä meneillään, sekä Jouppi että Alakylä tällä hetkellä koulut natisee liitoksistaan ja nyt on sitten koulutoimen kanssa käyty sitä keskustelua, että millä tavalla nämä laajennukset sitten painottuu, mutta se on selvää, että Alakylä jonkinlainen laajennus tulee ja tässäkin sitten tuo taloussuunnitelma luku 2,4 miljoonaa niin tarkentuu tässä kevään mittaan. Sitten meillä on tuo uimahallin laajennus, joka on ollut vahvasti julkisuudessakin nyt. On kaupunkilaisia kiinnostava aihe. Tässähän meillä oli tuommoinen hanketyöryhmä, työskenteli oikeastaan koko viime vuoden. Meillä on tällä hetkellä 22 miljoonan euron kustannusarvio tuolla talonrakennusohjelmassa. Ja nyt sitten toi hanketyöryhmän ikään kuin selvitysten tulokset on nyt sitten pyörähtäneet kaupungin taloustoimikunnassa ja kaupunginhallituksessa semmoisena infona, ei vielä päätösasiana, ja nämä laajuusratkaisut ja aikataulut tehdään nyt 25 talousarviokäsittelyn yhteydessä. Luultavaa on, että hanke siirtyy muutamalla vuodella johtuen näistä koulu- ja päiväkotihankkeiden niin kuin tarpeesta, joka sitä talonrakennusohjelmaa tietysti sitten ahdistaa, että kaikkea ei pystytä tekemään yhtä aikaa, mutta nämä ratkaisut sit lopullisesti tuossa talousarviokäsittelyn yhteydessä. Sitten on vielä uusia hanketarpeita, jotka on nyt sellaisella, sanotaanko, että ei vielä semmoisessa hankesuunnitteluvaiheessa, että olisi lähdetty varsinaisesti
tilatasolle vielä suunnittelemaan, mutta palvelukeskusten esittämiä tarpeita, eli Nurmon keskustassa on päiväkodin tarvetta, sille on haettu useammallakin sijainnilla siinä keskusta-alueella ratkaisua. Liittyy osittain myös hyvinvointialueen ratkaisuihin Nurmon terveysaseman suhteen. Ja sitten toi Hyllykallio ja Nurmon alueen yläkoulutilanne, josta nyt näytti olevan tänään Ilkassakin juttu ainakin nettiversiossa, että yläkoulu on aika niin kuin tilan tarpeessa ja kasvavia asuntoalueita siellä Kertunlaakson Karhuvuoren suunnassa ja uutta kaavaakin vielä tulossa, niin jotain ratkaisua varmaan sille Nurmon alueen yläkoulutilanteelle haetaan. Ja Hallilan päiväkoti tuossa Ruukintiellä, sehän on ollut tyhjillään nyt jo monta vuotta, niin sen korvaamista uudisrakennuksella. Ja nämä pyritään nyt kans sitten tuossa talousarvioesityksessä 2025 jo niin kuin määrittelemään sen verran tarkemmin, että me saataisiin sinne sitten taloussuunnitelma vuosi. Ja tässä on sitten viimeisellä dialla ihan meillä koko tämä tämän vuoden talonrakennuksen investointiohjelma sellaisena kuin se nyt on, eli semmoisena kuin valtuusto sen marraskuussa hyväksyi. Ja tuolla on sitten yhdellä rivillä selostus, mitä se on tyyppisesti. Ja tuosta noin isommat tuli jo mainittua, että täällä on tällaisia meidän oman varikon muutostöitä, jotka liittyy sekä siihen, että sieltä on muutettu pois, että tiettyyn kuntoprofiilikysymyksiin niiden rakennusten osalta. Ja tässä nyt näkyy se tuolla alarivillä, että kun kaupungin Juha tuossa omassa diassaan mainitsi tämän kaupungin kokonaisinvestointitason ja siinä nämä kaupunkiympäristön osuuden. Ja kun nyt kuitenkin talousohjaus lähtee siitä, että se investointitaso tavoitteellisesti saataisiin pysymään siellä 35 miljoonan hujakoilla, niin se tarkoittaa sitä, että talonrakennus pitäisi saada pysymään siinä 13 ja 15 miljoonan välillä, niin täällä noi taloussuunnitelman vuodet 2026-2027 näyttää nyt aika raskailta ja tuolla kun katsoo tuota uimahallin laajennusta, niin siellähän on isoja miljoonia noille vuosille, että kyllä tässä aika todennäköisesti ollaan tosiaan semmoisessa tilanteessa, että se mitä priorisoidaan, niin taikka siis toisin sanoen siirretään muiden priorisointien johdosta, niin saattaa olla tuo uimahallihanke. Ei tässä varmaan nyt yksittäisiä nämä on aika pieniä nämä muut, että meillä oli nuo muutamat isot, jotka tuossa oli mainittu ja ei täällä varmaan oikein sellaisia välttämättä ylösnoston arvoisia taida muita olla, mutta olkoon tuossa hetken, niin voitte lueskella läpi sillä aikaa, kun minä totean, että tämä oli viimeinen dia tästä valmistelusta ja onko näin, että tässä tilaa kysymyksille vai oliko Maria ajatellut, että ne on sitten erikseen? Joo, tässä on oikein hyvin tilaa kysymyksille ja tiedoksi kaikille, että tosiaan Jussin materiaalit tulee teille myös sähköpostiin, että jos nyt ei kovin hyvin näy tuolta nuo numerot ja tekstit, niin voitte sitten tarkastella niitä siellä oman työpöydän ääressä, mutta nyt on tosiaan hyvin aikaa kysymyksille. Sieltä vaan mikkiä rohkeasti auki ja kysymään. Mä voisin sellaista, Jussi, kysyä tässä samalla, kun odotellaan, jos muilla vielä mietinnässä nuo kysymykset, että tuossa oli sulla siinä puitesopimussuunnittelukalvolla oli näitä, tämä tuleva arkkitehtisuunnittelun kilpailutus, niin onko ollut ajatuksena, että se voisi olla mahdollisesti semmoinen avoin pooli, joka ei sulkeutuisi lainkaan, vaan sinne voisi tulla suunnittelijoita myös myöhemmin mukaan sopimuskauden aikana? No, kun nyt kysyt, että oliko ajateltu, niin ei ollut ajateltu, koska ei ollut tullut mieleen. Niin, tämmöinen vähän niin kuin DPS-tyyppinen hankintamalli, jossa kyllä sitten myöhemminkin, varsinkin ajattelin noita tuntitöiden ja näitä muita tämmöisiä puikkareita, mihin uusia yrityksiä syntyy aika usein, niin ne voisi ehkä ajatella, että kokeilisi joskus tämmöistä avointa puolta. Koitettu niin kuin mahdollistaa
tuo sillä, että meillä ei ole kovin kauhean pitkiä nämä puittarisopimusajat. Toki ollaan se pakko myös tunnustaa se, että kyllä ollaan yleensä oltu sitten sen verran jotenkin myöhäsyntyisiä siinä uudessa kilpailutuksessa, että kyllä noita optiovuosia yleensä on sitten kyllä käytetty. Mielenkiintoinen asia tutustuttavaksi, että millä tavalla sen sais näihin rakennettua, kun sitten kuitenkin taas tavallaan se niin kuin, millä tavalla se sitten rakennettaisiin, kun me kuitenkin periaatteessa ollaan aina ikään kuin etukäteen määritelty se määrä, kuinka monta puitesopimuskumppania meillä otetaan siihen sopimuksen piiriin. Lähinnä sen takia, että meidän mielestä niin kun on tähän asti ollut tavoitteellista se, että niitä on sen verran rajallinen määrä, että me oikeasti jokaisen kanssa sitten tehdään sitä yhteistyötä. Kyllä, joo. Ja siitä näkökulmasta tietysti sitten se, että jos se siinä sopimusaikana, että pitäisi miettiä, mitkä ne prosessit on, jolla sen saisi sitten tapahtua. Joo. Oliko noi tulevat siinä seuraavalla kalvolla olevat tulevat suunnitteluvaiheessa olevat koulut ja muut, niin oliko nämä sitten puitesopimuksen alaisia suunnittelutöitä vai tuleeko näistä vielä jotain kilpailutuksia noista suunnitteluista tämän vuoden puolella? No mä jätin sen vähän niin kuin puolitarkoituksella mainitsematta, koska me ei ole tehty vielä niistä päätöksiä. Lintuviidan koulussahan siinä on osittain lähdetty siitä, että kun me kilpailutettiin siihen suunnittelijat siihen ensimmäiseen vaiheeseen, jotka kun oli tämä laajennusrakentaminen, niin siihen on liitetty näitä peruskorjaussuunnitteluja, mutta ei joka suunnittelualalta. Ja se, että mitenkä se nyt sitten tehdään niiltä osin, niin se on vielä vähän auki. Tammikampus kakkosen osalta myös se, että kuinka ne mennään. Siinä on vähän, toi on peruskorjaushanke hyvin, sanotaanko, voi melkein sanoa, että aivan samanlaiseen rakenteeseen kuin se edellinen oli, mikä saattaa ohjata siihen, että esimerkiksi rakennesuunnittelu on perusteltua ottaa samalta kumppanilta, joka teki sen ensimmäiseen vaiheen, koska ne ratkaisut toisintuu. Mutta sitten taas talotekniikkasuunnittelut, AV-suunnittelut ja tällaiset, niin ne on taas sitten sellaisia niin kuin selkeämmin omia kokonaisuuksiansa omassa rakennuksessa, että niissä voisi aivan hyvin olla niin kuin suunnittelukilpailun paikka. Alakylän koulussa mitä todennäköisemmin, niin suunnittelijat menee niin, että ne on kilpailutuksella valittuja ja uimahallissa ihan varmasti se on niin oma erikoisalansa, että siinä tulee varmaan olemaan sitten, sanotaanko nyt normitalon rakennushanketta tarkemmin, niin tullaan edellyttämään sitä niin kuin erityisosaamista suunnittelupuolella, joka liittyy nimenomaan uimahallin rakentamiseen. Kyllä. Ja Hilmahan on tosiaan se järjestelmä ja paikka, Hilma mistä on se, jota me käytetään, joo. Joo, kyllä, näin on. Voisiko Jussille vielä tarkentavia kysymyksiä? Jos ei käpäliä nouse sieltä, niin sitten me varmaan vaihdetaan tuonne infrapuolelle ja päästetään Joni ääni. No niin, hyvää päivää minunkin puolesta. Eli Joni Ulvila, kaupungin insinööri ja yhdyskuntatekniikan tulosolojen johtaja, ja nyt sitten tosiaan käyn omalta osaltani nämä meidän tämän vuoden infrahankkeet läpi, ja laitetaan tuolta heti jakoa päälle, niin saadaan jotakin esitystäkin tähän mukaan. Eli näkyykö? Näkyy hyvin. Eli tällä vuonna meillä on investointikohteet tai määrärahat jakautunut näille eri osa-alueille näin, eli katuihin meillä on noin 10,5 miljoonaa varattu määrärahaa, hulevesiin 1,75, puistot on siis uusien puistojen rakentamista sekä vanhojen kunnostamista, siihen on 460 000 ja
koneisiin, kalustoihin 55 000 ja näistä siis yhteensä 12,84 miljoonaa euroa. Ja nämä kohteet jakautuu nyt sitten tuossa meidän tai mun esityksen karttaliitteessä nyt tarkemmin, eli mä voisin ottaa sen tästä nyt jakoon heti suoraan. Nähdään se sen sisältö. Ja tarkistan vielä sen, että on tämäkin jako päällä nyt. Oikein. Kyllä, näkyy hyvin. Joo, eli tämä mun esitys lähtee nyt tuolta pohjoisesta etelään. Ja tässä on kohteittain käydä läpi, ja mä aina kerron sitten, että mitä määrärahaa on varattu kyseiselle kohteelle. Eli Ylistaron suuntaan lähdetään aluksi. Siellä meillä on nyt nimeämätön kohde tälle vuodelle, eli kuten viime vuonnakin, niin ei ollut selkeää katukohdetta, mitä lähdettäisiin uusimaan tai uutta rakentamaan, ja nyt sitten varattiin määrärahaa 100 000 euroa tänne alueen katuihin, ja todennäköisesti se menee sitten saneeraukseen eri kohteisiin. Tarkentuu tässä nyt sitten vuoden mittaan, kun alkaa tämänkin talven jäljet näkymään tuolla sitten lumien sulaessa, niin katsotaan, mihin on tarvetta sitten parannuksille. Ja sitten mennään eteenpäin tuonne Nurmon alueelle ja siellä tarkemmin Tepon asuinalue. Siellä on meillä yksi katusaneerauskohde on Gardinintien saneeraus. Ja se on jo sen verran huono kuntoinen. Yleensäkin tämä Tepon alueen kadut rupeaa olemaan nyt siinä uusimiskunnon, niin näitä lähdetään tässä nyt vuosittain käymään läpitte, mutta tälle Gardinin tielle meillä on 130 000 euron määräraha, jolla pitäisi saada tuo kohde uusittua. Sitten kun jatketaan eteenpäin, mennään tuolle meidän uunituoreelle kaavalle, eli Niemistön uusi asuinalue on valmistunut. Tai siis on kaava on valmistunut ja valtuustossakin nyt juuri hyväksytty. Ja siinä on se kaavarungon esitys punaisella. Tämä on oikeastaan yksittäisenä kohteena isoin määräraha meille varattu tälle vuodelle, 1,2 miljoonaa tänne Niemistöön. Ja ihan koko aluetta me ei tällä rahalla saada varmaan rakennettua, mutta siihen kuitenkin sisältyy Aunekset-tien oikaisu, mikä näkyy tuossa kuvassa hahmoteltuna. Ja tämä pääkatu, kokoajakatu ja siihen sitten kolme asuntokatua. Ja meillä olisi tavoitteena tässä niin, että tuossa viimeistään elokuussa alkaa meillä työt. Täällä vielä ei ole tarkentunut, että tehdäänkö sitä sitten omajohtoisena konetturakointina vai sitten onko tämä kokonaishinta urakka. Kilpailutus varmaan tuossa kesän korvilla. Sitten mennään tälle lähemmäs keskusta-aluetta. Siellä on pienempi kaaretti- ja hulevesisaneeraus. Ja sitten Hyllykallion suunnalla on kehätien saneerauksen osuus. Sitä on tässä nyt viime vuosina. On tätä kehätietä uusittukin palan matkaa jo tuolta Penttiläntien suunnasta. Sitten meillä on yksi kevyen liikenteen kohde. Valitettavasti vähän on kevyen liikenteen kohteena tälle vuodelle nyt tullut, mutta tämä Kopparintien jalkakäytävä on todettu tarpeelliseksi tuonne pesäpallokentän suuntaan. Sitten meillä on lisää saneerauskohteita tuolla Rajatien läheisyydessä, eli Jussilan katu saneerataan. Nämä muut kadut tältä alueelta on nyt jo pääsääntöisesti saneerattukin, ja tämä on nyt viimeinen tältä alueelta, tämä Jussilan katu. Sitten kun jatketaan tuonne Päivölän liikealueelle, niin meillähän on tämä Päivölän kiertoliittymän kapasiteetin parantaminen. Tämä suunnitelma on hyväksytty meidän kaupunkiympäristölautakunnassa ja tätä lähdetään nyt sitten kilpailuttamaan. Koko hanketta me ei näillä määrärahoilla, eli jouduttiin vähän karsimaan määrärahoista ja tällä hetkellä tähän kapasiteetin parantamiseen meillä on 300 000 varattuna, mutta sillä määrärahalla me ei saada ihan koko hanketta tehtyä siten, että siinä olisi kaksikaistainen kiertoliittymä, vaan me tarkennetaan nyt sitten rakentamissuunnittelun aikana, että
miten me pystytään tämä määräraha tuohon saamahan, tai sillä määrärahalla saadaan toteutumaan kuitenkin niin, että tämä kapasiteetti parantuisi jo. Tämähän on ollut haastava tämä Kalevalan tie ja etenkin tuolta tehtaan tien suunnasta liikenne puuroutunut varsinkin ruuhkatuntien aikana. Ja nyt sitten meillä on selkeä suunnitelma siitä, että miten me saadaan tämä kiertoliittymän parantamisen, kaksikaistaistamisen kautta, niin saadaan se liikenne sujuvaksi. Tämän aikataulu olisi niin, että tässä keväällä ruvetaan valmistelemaan asiakirjoja ja kokonaishintaurakalla mennään sitten kesän korvilla aloituksen osalta. Sitten jos tuonne vasempaan reunaan asemanseudun kehittäminen, siellähän meillä on iso hanke meneillänsä niin alikulurakentamisen osalta kuin tietysti tuon talohankkeidenkin osalta. Mutta nyt mikä meillä on sitten tämän vuoden isoin hanke on tämä asema-aukion rakentaminen. Meillä on tarjouspyyntö siitä nyt tällä hetkellä meneillään. 7.2. oli alkuperäinen tarjousten sisääntulo, mutta nyt ollaan vähän jatkettu tarjouspyyntöaikaa siinä. Ja 12. päivä on nyt sitten tarjoukset tulos sisälle. Eli Hilmassa on julkaistu tarjouspyyntö asema-aukion rakentamisesta. Kustannusarvioista asema-aukiosta on tällä hetkellä siinä pyörii 2,5 miljoonan korvilla, eli on kuitenkin mittava hanke. Sitten mennään tuonne Joopin suuntaan, niin siellä on meillä yksi katusaneeraskohde, Teuvan katu, ja siihen liittyy tuo Huovinku, ja niitä lähdetään nyt sitten näitä katuja tuon Kytösavunkaro ja Ilmolan tien välillä saneeraamaan tästä tulevina vuosina. Ja tämä Teuvan katu nyt todettiin ensimmäisenä vuoroon. On sen verran vanhaa rakennetta jo tämän alueen kadut, niin nyt on tarve saneeraukselle. Näihin meidän saneerauskohteisiin, niin vähän tietysti kohteesta riippuen, niin on varattu noin 150 000–300 000 määrärahaa. Sitten me ollaan mukana tietysti aktiivisesti noissa liikuntatoimenkin hankkeissa, ja nostin sen tähän nyt esille tämän rullahiihtoradan, mitä olisi tarkoitus tänä vuonna lähteä toteuttamaan, eli sinne ampumahiihtopaikan läheisyyteen tehdään se asfaltoitu rullahiihtorata, ja yhdyskuntatekniikka on siinä sitten mukana liikuntatoimen kanssa viemässä hanketta eteenpäin. Ja tavoitteena tässä kesällä kuitenkin sen osalta toteuttaa. Noin 1,5 kilometriä tulisi sitten asfaltoitua väylää sinne rullahiihtorata käyttöön. Sitten ollaan tuolla Roveksen teollisuusalueen läheisyydessä. Roveksen teollisuusalueella ensimmäisenä katsotaan tuolta Nuppiväylä, Lavaväylä. Eli nythän on jo osittain tehtykin tätä Nuppiväylää, ei Lavaväylää, mutta nyt kun tästä tämä Senkkeri-hankekin lähti liikenteeseen, niin nyt sitten jatketaan ja yhdistetään nämä Nuppiväylät Lavaväylä. Ja tulevaisuudessa sitten jatkuu tuo Nuppiväylä tuolta sitten kohti Kivistön tietä vielä kaavan mukaisesti. Vesihuoltohan tänne on rakennettu jo Nuppiväylällä koko matkan, eli tämä on nyt sitten puhtaasti katuhanke. Sitten Kapernaumin suunnassa meillä on siellä itse asiassa viime vuoden kohde, mutta saadaan se vielä tälle vuodelle toteutukseen, tämä runkotien kevyen liikenteen väylä, eli täydentää näitä Kapernaumin teollisuusalueen kevyen liikenteen runkoverkkoa. Ja sitten meillä on jo muutamana vuotena ollut tämä Kivistöntie, silloin liikuntasamalaitteet, niin siinä on suunnitelmaa laadittu ja sitä lähdetään nyt sitten viemään eteenpäin. Sitten mennään tuonne Törnämään suuntaan, siellä on ensimmäisenä tuo Seurolantien saneeraus kevyen liikenteen väylän rakentaminen, eli nyt kun se on kaupungin katua, tämä piirin alueen
ympäröivät kadut, niin siinä on tarvetta uusia tätä seuraavan tietä ja sitten myös jatkaa tuonne kohti piirin tietä, eli sinne sairaalan alueelle. Sitten lisää saneerauskohdetta on Tuohiviita. Se on myös meidän viimevuotisia kohteita, mutta pyritään sitäkin saamaan tänne toteutukseen tämän vuoden puolelle. Ja Leppäliitänitie ja Pappilantien osan saneeraus on Ruukintien sivukatuja. Nämä on myös sellaisia, mitä nyt lähdetään sitten tulevina vuosina viemään. Yksi kohde kerrallaan, kaksi kohdetta kerrallaan. Ja nämä on nyt todettu sellaisiksi ensisijaisiksi kohteiksi sitten tarpeen puolesta. Sitten jos käyn aluksi tuon meidän Kivimäen uuden asuntoalueen, eli sama juttu kuin siellä Niemistössä, eli juuri kaava hyväksytty valtuustossa. Ja tästä olisi tarkoitus tehdä nyt sitten tämä pohjoisempi osuus tästä Kivimäen alueesta. Ja siitä on tullut sitten seuraavana vuotena se etelän puolen osuus. Näkyy tuolla, jos vähän suurennetta kuvaa, niin ei ole niin pienellä. Eli siihen tulee uutta asuntotonttituotantoa. Sitten Metson taipaleen saneeraus on Törnävän tien varressa tuolla. Myös näitä katuja on tästä yksitellen käyty lävittänyt viime vuosina ja nyt sitten on Metson taipaleen vuoro. Ja sitten mennään tuonne Kivennevan uuden kaava-alueen luo, eli siellä on tämä datacenterin alue, mistä on paljon jo mediassakin puhuttu tässä viime vuosien aikana. Ja nyt sitten meillä olisi tavoitteena rakentaa tästä linkin suora ja siihen sitten kevyen liikenteen väylä kylkeen, että saadaan se datacenteri, mikä se on mikäli se on lähdös, niin saadaan sinne sitten kunnallistekniikan järjestelyt hoidettua. Ja siihenkin meillä on se noin 720 000 varattu tälle osuudelle, että saadaan sinne, jos datacenteri lähtee liikenteeseen, niin saadaan sinne sitten yhteydet. Ja sitten vielä Peräseinäjoelle, ei viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä. Myös sama juttu kuin Ylistarossa, eli ollaan varattu tännekin se nimeämätön 100 000 € määräraha, jota nyt sitten tutkitaan tässä vuoden mittaan, että mihin me saadaan se kohdennettua niin, että saadaan paras hyöty alueen katujen osalta. Tässä oikeastaan minun esitys näistä meidän kohteista. Niin, täällä ei ole chatin puolella yhtään kysymyksiä, mutta yksi ennakkokysymys oli tullut sulle tuossa aiemmin liittyen tuohon kantatie ilmeisesti 6-7 alitukseen ja tätä Kertunlaakson ja Kolinin väliseen alikulkuun tai alitukseen, että milloin mahtaa olla sen vuoro sitten. Asemakaavoitushan meillä on valmistellut sen Kertunlaakson puolen osalta, mutta kyllä nyt taitaa olla niin, että me ollaan aika pitkälle tuo valtion rahoituksen varassa siinä, että koska valtio lähtee viemään sitten hanketta taas sitten tämän Kivisaari-Atrian kaksikaistaistamisen osalta, niin siinä vaiheessa tulee ajankohtaiseksi tämä alikulun rakentaminenkin, että meillä ei ole kaupungin suunnalta oikeastaan, ei pystytä sanomaan tässä vaiheessa, että että milloin valtiolla on siihen määrärahat varattuna. Ja tiesuunnitelmahan toki tietysti on laadittu ja taitaa olla kohta hyväksyminenkin sen tiesuunnitelman osalta valmis. Niin, sillä tiellä on tässä vaiheessa. Joo, hyvä. Hyvä väliaikatieto kuitenkin siihenkin liittyen. Olisiko siellä vielä lisää kysymyksiä? Ihan Jonille ja kenelle vaan nyt voi esittää vielä tässä vaiheessa, ennen kuin siirrytään niihin yritysesittelyihin, niin jää sitten niiden kysymysten vastaukset tuonne tallenteelle myös muille kuultaviksi.
Oli tyhjentävät esitykset teillä. Ja materiaalit ja tallenne tosiaan tulee. Mä tuosta nyt nappaan tuon tallenteen poikki ja jatketaan sinne yritysesittelyihin, eli niitä ei tallenneta sitten tähän yleiseen osioon, mutta pysykää linjoilla. Joo, kiitos.